kerätä ja keittää. Katsotaan koko tietä. Tässä kerätä ja keittää. Niin. Joo. Siis se on se tapa, millä ne tuhotaan. Yöketkos. Mä annan sulle tänne ensin. Jam jam. Nami namia. Miten niitä voidaan näin paljon? Ei tietä. Olen tästä nyt. En astukaan. Tuo niitä kenkiä sisälle. Joo, pouta. Tulee. Tätä läjää. Se voipuu astunut Pouta. Nyt sun puhelin tippuu siihen läts.